Morjesta ja tere tulemasta. Tällä kertaa puhutaan vähän noista kaasulaitteista. Joo, kevät niin hyvällä mallilla, että varmaan aika moni muukin kaikkien kaveri on jo kaivannut asuntoautonsa tai retkeilyautonsa tai minkä vaan esille. Niin kuinkahan moni on tarkistanut kaasulaitteet autostansa. Munhan piti itsekin tarkistaa autosta kaikki kaasuvermeet. Auto kumminkin seisoi tuossa pari vuotta suurin piirtein. Ja niin unohtui se tarkistaminen kuitenkin. Ja into piukassa ajoin tuo pitkin poikin ja käytin kaasua tietysti. Kun autossa on kumminkin lämmitys kaasulla ja sitten kokkailu vaatii sitä kaasua. No, ei siinä mitään. Mutta mennään katsomaan vähän mistä oli kyse. Mä kerron sitten lisää. Luonnollisestikin tää on ottalamppu hommia, kun tallissa on pimeä kuin peikon perseensä, niin nähdäänkin jotain. Elikkäs, kuinka moni osaa heittää lonkalta, että mikä on tää kapistus tässä. Silloin kun auton ostin, niin en kiinnittänyt mitään huomioon tuohon millään muotoa. Enkä itse asiassa edes miettinyt sitä, enkä tiennyt mikä se oli. Että varmaan vuosi siitä, kun olin auto ostanut, niin selvisi, että mikä toi on. Se on siis kaasuvuodon ilmaisin. Mutta tällä ei tässä ole kyllä ollut mitään virkaa, koska mä kattelin sitä joskus, että täällä oli jotain nestettä. Olisiko ollut johonkin tohon asti semmoinen liru, mikä ilmeisesti on propyleeniglykolia. Ja sitä oli semmoinen liru siellä ja veikkaan, että tuolla ei ole ollut mitään käytännön virkaa tuolla vehkeellä. Mutta juu, itse asiaan nyt sitten. Yksi päivä olin tuolla ajelemassa pitkin maakuntaa ja tuli sitten tyytyväisen kotiin ja tällä. Ja yöksi oli luvattu sitten pakkasta. Niin mä ajattelin, että mä pistän autoon lämmöt päälle. Että onhan mä tuolta tyhjentänyt kaikki vedet ja tällä, mutta ei sitä ikinä tiedä, jos sinne jää johonkin putkiin, letkuihin vettä. Kun mä en tiedä, että miten ne tuolla on niin kuin laitettu, en ole tutkinut. Niin tosiaankin niin ajattelin, että mä pistän lämmöt päälle autoon ja jätin sen sitten pöhöttää yöksi. Säädin tietysti vähän pienemmälle lämpöjä, ettei siellä nyt ihan 20 ollut, mutta kuitenkin. Niin. Joo. Sitten seuraavana päivänä tulin laittaa kaasuja kiinni. Ja avasin ton luukun tosta. Sitä ennen jo oikeastaan haistelin, että haisee kaasu ihan selkeästi. Niin en tiedä kuinka kauan toi on vuotanut, mutta oli aika lähellä varmaan, ettei niin kuin mosahtanut palaan koko helahoito. Ensin mä luulin, että tästä vuotaa. Kun ei, no tää on demonstraation vuoksi näin löysässä, mutta on muutaman kerran käynyt niin, että kun on vaihtanut pulloa ja mielestänsä on kirrannut tämän kunnolla kiinni, niin ajon jälkeen sitten kun on muutaman 100 kilsaa rummutellut menemään, niin se onkin ollut sitten hölläsä. Mutta no, ei se siitä vuotanut. Sitten seuraava paikka, mitä luulin, että vuotaa. Että tästä liitoksesta. Noihan on nämä liitokset tommoset, että pääsee toi liitin pyöriin tuolla. Niin, luulin, että se vuotaa sieltä. Mutta ei siinä mitään. Mä aloin sitten saippuaveden ja suihkupullon kanssa katsoa, että mistä vuotaa. Niin ei löytynyt mistään täältä, mutta
Sitten jossain kohtaa mä äkkäsin, että ei, että tuolta suhistaa jostain. Ja no, ei mitään. Kauheata rievää sitten tää auki. Ja no, mä katsoin, että joo, että siinä on O-rengas. Mä kaivoin tuolta jemmasta sitten uuden O-renkaan. Tää on aika laillakin paksumpi. Menee kyllä ihan muuten paikallaan se tollain. Että se olisi ollut siitä O-renkaasta sitten kiinni. No, ei se mitään. Vuosi edelleenkin. Mutta se oli itse tämä kuppi tässä, joka vuotaa. Mä en tiedä näkyykö se tossa. Tossa on semmonen pieni halkeama tossa kohti. Eikä sen meinannut sitä edes huomata eikä mitään, mutta joo, se on itse toi kuppi halki. Ja mä olin aina jotenkin kuvitellut, että tää on lasia. Mutta ei. Jotain muovipaskaa tämäkin. Ihmettelen. Mutta ei näissä suotta ole mitään tommosia kaikkia säädöksiä ja näitä näin, kun esimerkiksi tässäkin vehkeessä niin on tää kaasukaapin pohjassa. Niin tommosia tuuletusreikiä. Että kyllä semmoset on hyvä olla olemassa. Ja samaten tämähän on joskus aikoinaansakin tiivistelty. Mutta itse on jälkeenpäin tiivistänyt noita lisää sitten, noita saumoja. Ettei se kaasua nyt ainakaan tonne sisälle koppiin tulisi. Niin, kyllähän mä olisin tämän voinut kytkeä valtakunnan verkkoonkin lämpeä. Mutta eipä tullut siinä silloin mieleen. Enkä olisi muistanut edes, että missä se kaapeli on, mikä tuohon kuuluu. Kun tässä on tosiaan se on täällä Hantin penkin alla. On sähköpatruuna. Mutta sekään ei sitten taas toimi kuin puolella teholla, että sen verran mä oon sitä testannut joskus. Mutta se olisi riittänyt kyllä. Niin, siihenkin täytyisi varmaan joku kondensaattori tai joku vaihtaa. En muista, kyllä mä sitä joskus selvittelin, että mitä siihen tarvittaisiin. Joka tapauksessa kaasulla mentiin niin kuin ennenkin. Tässä oli nyt tästä kaasuvuoron ilmasimesta itsestänsä tullut vähän sellainen vaaran paikka, että mä katsoin, että Presis, tommonen samanlainen kaasuvuoron ilmasin, Primuksen kaasuvuoron ilmasin, oliko se 100 paikkeilla, hinta näytti olleen, no sitä ei ollut varastossa. Ja sitten mä mietin, että mitä vaihtoehtoja tässä nyt oikein on. Tietysti oikein patenttia alkaisi tekemään, niin koittaisi liimata toi jollain epoksilla tai jotain, mutta ei ole ihan semmoinen kohta, missä paranee niin paljon säästää. Sitten mietin myös sitä, että ottaisiko ton vallan pois. Sekin on tietysti vaihtoehto. En tiedä edes, että kuinka paljon tuommoisia kaasuvuoron ilmasimia viljellään enää nykyaikana missään matkailuautoissa ja muissa. Varmasti ne on ainakin erilaisia, mitä tämä. Ja semmoinen vaihtoehto kävi mielessä, koska tämähän on ollut muutenkin aika lailla hyödytön kapistus tossa. Koska kyllähän mun käsittääkseni ainakin sitä nestettä, mitä tuolla on ollut,
niin sitä olisi pitänyt olla sen verran, että toi putki on sen nesteen pinnan alapuolella. Että siitä jotain iloa. Kun täällä oli tosiaan sellainen pieni liru pohjalla, että sillä ei ole ollut mitään virkaa. Niin mietin, että jos sorvaisi vaikka alumiinista tämän tilalle kupin, kun sen ei tarvisi nyt edes tämmöinen näin hienosti tehty olla. Mutta oma vaivaansa siinäkin on. No, mä pongasin tori.fiistä sitten tommosen vastaavanlaisen. Siinä tulee tosin niinku klemmareilla letkut kiinni. Ne oli kans Primuksen toi kaasuvuodon ilmasin, niin joku myi semmoista käytettyä sitten 10. Ja mä menin sitten ja ostin semmoisen riskillä, että kattoo nyt saanko sitä koskaan, mutta ei ollut hinnan kiroisa. Ja ne uudet letkumalli, tai näet, missä tulee niinku klemmareilla letkut kiinni, niin ne on jotain 50 ja 55 euroa, ne versiot. Että toisaalta on tää nyt vähän kanssa, en tiedä, mitä tämän kanssa oikein tekee. Näitä pieni epäilys on aina, kun ostat jotain käytettyä sälää jostain tori.fiistä, että se on jo valmiiksi paskana. Mutta katsotaan, kun se tulee, että miten käy ja mitä mä teen oikein tämän kanssa. En tiedä. Kyllä jonkunmoinen tuuri kävi kyllä, että ei mossahtanut koko vehe palaan. Taikka mä en itse asiassa tiedä, että voiko tuolta sillä varsinaisesti tuosta pannusta tulla liekkiä. Että kyllähän tommonen, tää ainakin meikäläisellä tää Primuksen pannu, niin kyllä se aina välillä käynnistyessään niin pitää aika mossauksen, mutta mä oon ajatellut, että se kuuluu asiaan. Ihan säkä kävi. Ei olisi tarvinnut kaksista kipinää, niin olisi ollut komea kokko varmaan pihassa. Mutta joo, tuossa on aina välillä netistä katsellut noita ihmiset rakentelee innolla jotain retkeilyautoja ja matkailuautoja ja sun muita, niin kyllä joku yllättävän suruttomasti niitä kaasupulloja asentelee johonkin sänkyjen alle ja muualle ihan niiden hyvineensä. Että ei siinä mitään siis, kyllä tommosen nestekaasun, niin kyllä se haistaa, mutta mitä sitten, että se alkaakin vuotaan silloin, kun sä nukut. Totta kai kaasuvarottimet ja tommoset on syytä olla. Sehän nyt järkikin sanoo. Että. Mutta kuitenkin olkaa varovaisia noiden kaasuvehkeiden kanssa, kun niitä rakentelette. Se on moro!